päästään meidän viimeisen ohjelman numeroon eli paneelikeskusteluun, jota tulee vetämään meidän yrittäjätärryn tuottaja ja kuraattori Veera Pekkinen. Ja hänen kanssaan keskustelemaan tulee Tammen kustantaja ja taiteilijoiden neuvoston jäsen Saara Kuuramieni, designmarkkinoinnin ammattilainen Antoni Hammer ja Suomen taiteilijäsen Katrin Sikonen. Olkaa hyvä. Etsitään kaikille paikat ja sitten aloitellaan. Tervetuloa puhujille ja omasta puolestani. Tosi hauska nähdä täällä tänään näin paljon kuvituksesta kiinnostuneita sekä kuvittajia että kuvituksen kanssa työskenteleviä henkilöitä. Mä oon Veera Pekkinen. Mun tulokulma tämän päivän aiheeseen on, että mä toimin kuvittajatärryn tuottajana ja uuden gallerian kuraattorina. Mä oon aikaisemmin toiminut muun muassa Taikessa muotoilukasvatuksen läänintaiteilijana ja tehnyt designin ja taiteen välimaastossa aika pitkään työtä. Kuvitus on mulle itselleni uusi, innostava ja haastava ala. En ole sen kanssa toiminut vuosikymmeniä, mutta on niin kuin suoraan sanottuna aika liekeissä, että myös esimerkiksi Ilja Karsikkaan kanssa tänään teidän kuulemaanne näyttelyprojekteja pääsen tekemään tuonne gallerianne syksynä. Eli olen tosi innoissani, että saan täällä tänään olla. Meidän seminaaripäivä on esitellyt ja käsitellyt siis kuvittajatärryn esittämää ja edistämää kuvataidetta, kuvitustaidetta ja apurahataiteen ja tilaustöiden välimaastossa tasapainottelevan alan rahoitusta ja sen haasteita. Tämän kuvitustaiteena keskustelun tarkoitus on ehkä vielä herätellä jotain uudenlaisia ajatuksia ja näkökulmia aiheeseen ja rakentaa siltoja jo meillä tiedossa olevien asioiden ja tänään täällä käsiteltyjen asioiden välille. Täällä on paljon tullut hienoja juttuja, joihin voidaan palata ja tuossa lopussa on aikaa kyllä yleisökysymyksille ja keskustelulle. Eli meillä on täällä kaksi mikrofonia, niin myös tässä niin sanotun paneelin välissä voidaan ottaa keskustelua ja täällä on onko meillä mikit siellä valmiina jotenkin, että jos otetaan sinne puolelle jo, että jos tulee nopeita kysymyksiä, niin saa huhuilla mielellään, koska kyseessä on keskustelu. Ja mä oon valinnut tähän kuvitustaiteena keskustelun taustalle kolme kuvaa. Mä kerron aluksi näistä kuvista ja sitten mä esittelen meidän keskustelijat ja he voivat vielä kertoa itsestään ennen itse keskustelua. Ja aivan sattumalta Sari Airola oli valinnut saman artikkelin osittain pohjaksi sun avajaissanoille, eli Otso Kantokorven viimeiseksi jääneeseen artikkeliin palataan vielä hetkeksi. Eli tässä artikkelissa tosiaan taidekriitikko laittoi maailman parhaat levyn kannet järjestykseen. Ja tuolla vasemmalla näette Kantokorven suosikin, joka oli Beatlesin White Album-levyn kansi. Tämä kansi on ikonisen pop-taiteilijan eli Richard Hamiltonin tekemä. Ja silloin tekovaiheessa Hamiltonilta odotettiin jotain tosi rönsyilevää, koska se oli hänen tyylinsä. Mutta tulikin kansi, joka oli vain valkoisilla kohokirjaimilla. Siinä oli teksti Beatles. Ja erikoiseksi kannen teki se, että siihen painettiin jokaisen levyn sarjanumero. Näin massatuotteen jokaisesta kappaleesta tuli uniikki yksilö. Ja tämä esimerkiksi tämä monistettavuus, originaalisuus, nämä kysymykset, jotka velloo taiteen ja muotoilun ja kuvituksen keskuudessa, liittyy myös tähän kuvaan. Tämä on popmusiikin historian kiinnostavin levyn kansi Kantokorven mukaan, koska se on ikään kuin palautettu taiteen pariin ja postmodernistisen ajattelun myötä se on myös ironinen. Keskimmäisenä meillä on Jussi Karjalaisen
tekemä kansitaide hänen ystävänsä ja tuttavansa Jussi Jaakonahon Ghost Riot-levyyn. Eli tämän levyn kannen tekeminen lähti kuvituksesta. Ja tämä mahdollistui, Jussin palkkio mahdollistui niin, että hän sit päätyi tekemään koko levyn, eli hän vastasi myös tuosta graafisesta suunnittelusta. Ja tämä tilaaja oli tosiaankin tämä muusikko, ja se oli omakustannen levy, johon muusikko oli saanut apurahan. Eli tälläkin tavalla eri alojen välinen yhteistyö voisi tarjota yllättäen kuittajalla duunia. Oikealla on sitten se, sitä arvokkaampaa oikeaa taidetta edustavana Kasimir Malevitsin ikoninen teos Musta neljä. Ja tämä kuvasarja on ehkä sellainen rautalangasta väännetty esimerkki siitä, miten tässä on puhuttu monessakin yhteydessä, että kuvitustaide on siellä jonkun välimaastossa ja kaiken välissä. Ja että se olisi jotenkin ongelmallista. Mutta tämä välissä oleminen ei kuitenkaan ole ainoastaan huono asia. Välillä jopa päinvastoin. Varsinkin tässä on tullut hyvin paljon sellaisia esimerkkejä, joissa niin kuin rajat rikotaan ja tehdään yhdessä. Et se ongelma ehkä rahoituksen suhteen on nimenomaan vielä nämä niin kuin aihealueisiin ja aloihin keskittyvät apurahat. Mutta jos täällä tämän huoneen sisällä me ollaan jo tämän alan ammattilaisia ja tämän seminaarin ja aihepiirin tuntijoita. Seminaarin tarkoitus on ehkä viedä tämä viesti vielä meidän avullamme tästä lähtee ulospäin kertomaan siitä, että voitaisiko ajatella, että se ei ole mikään miinus, että kuvitustaiteella voi olla monta tietä, monta suuntaa, ei pelkästään valkoista tai mustaa, niin kuin noissa ääripäissä. Keskusteluun on sitten kutsuttu erilaisia taidealan toimijoita. On sekä kulttuuripolitiikan että kuvituksen tilaajapuolen edustajia ja osa heistä vielä tuplarooleissa. Ja seuraavaksi mä esittelen meidän puhujat ja annan heidän kertoa parilla sanalla sitten itsestään enemmän. Eli lähinnä mua siellä on tietenkin takana Tammen kustantaja ja Taiken taideneuvoston jäsen Saara Tiuraniemi. Saara, kuka olet ja kuinka oma toimintasi liittyy kuvitustaiteeseen? Hei kaikille. Täällä on monia myös, jotka on tavannut aikaisemmin tehnyt töitäkin yhdessä. On mahtavaa, että täällä on näin iso porukka. Mä harmitti, kun mä en päässyt heti alkuun. Mä olin tähän kiinni kokouksessa koko päivän, mutta kiisin tänne heti ja vähän kuuntelin tuolta oven pielestä hetken aikaa. Eli olen tuolla taideneuvostossa, olen siellä jäsenenä ja varapuheenjohtajana ja sitä kautta tietysti katson asioita taiteilijan toimeentulon näkökulmasta tiiviisti. Ja edellisessä työssäni ennen kuin Tammeen kohta 7 vuotta sitten tulin lastenkirjojen kustantajaksi, niin olin tuolla Hämeen alueessa taidetoimikunnassa pääsihteerinä. Tämä on tosi tuttu tämäkin puoli sitten. Ja tietysti minun päivittäinen työni liittyy tiiviisti myös siihen työhön, mitä te täällä teette. Ja minulla on suuri ilo saada työskennellä monien teistä kanssa jo nyt. Ja kuvitushan on, jos ajatellaan kustantajan työtä. Mä voisin tietysti katsoa nyt näillä eri hatuilla tätä kuvitustaidetta eri näkökulmista, mutta mä luulen, että mä tuun ehkä keskittyyn enemmän käytännöllisenä ihmisenä nyt siihen konkretiaan tänään, siihen työhön, jokapäiväiseen työhön, että enemmän ehkä katson tässä keskustelussa asioita sieltä kustantajan näkökulmasta, mutta toki ei voi sulkea niitä muitakin näkökulmia siinä sitten samalla pois, koska tavallaan tietysti näen, kun liikun, niin erilaisia tapoja käyttää kuvitusta ja muuta, ja hyvin miten Veera tuossa sanoikin, niin kuvitus voi olla hirveän monessa paikassa ja välissä ja ehkä niitä uusia tapoja ja malleja meidän pitää myös sitten löytää siihen ihan toimeentulonkin näkökulmissa. Mutta kauhean kiva olla täällä tänään ja olla mukana keskustelussa, jossa varmasti tulee ihan uusia ajatuksiakin sitten esiin. Kiitos. Kiitos Saara. Seuraavaksi siellä on Suomen taiteilijaseuran toiminnanjohtaja Kirsi Korhonen. Kuka olet Kirsi ja kuinka oma toimintasi liittyy kuvitustaiteeseen ja taiteen rahoitukseen? Joo, kiitos, että saan olla täällä tänään. Tämä iltapäivä on ollut valtavan kiinnostava sukellus kuvittajan työn monimuotoisuuteen, mutta samalla mun mielestä alleviivannut sitä, mikä nyt ei varmaan niin hirveän yllättävää ole, että taiteella on hyvin paljon tekemistä
kuvataiteen kanssa, jonka parissa nyt työskentelen. Eli Suomen taiteilijaseura on kuvataiteen kattojärjestö, joka edistää kuvataiteilijoiden asemaa yhteiskunnassa. Ja tätä ennen olen työskennellyt Kuvataideakatemiassa, sitten olin pitkään kansainvälisissä tehtävissä, mutta olen ollut myös kirjakauppa- ja kustannusalalla. Tänään on monta yhtymäkohtaa, mutta että paljon on sanottavaa näistä että mitä nämä erot ja yhteneväisyydet vois tarkoittaa jatkossa. Hyvä, odotetaan innolla. Otetaan vielä kolmas puhuja, eli Antonia Hamperi mukaan keskusteluun. Suomalaisen designin, myynnin ja markkinoinnin ammattilainen. Antonia, työskentelet tällä hetkellä Andiattassa. Olet ollut myös mukana perustamassa hyvin taidelähtöistä muotitaloa Samojia. Ja sitten tuplaroolissa vähäsen olet myös itse muotoilun taiteen välimaastossa työskentelevä, eli kirjoitat taiteista Raum Journaliin muun muassa, ja just vastikään Kotonasi on avattu hetki-niminen kuvataidenäyttely, josta muun muassa Yle Vega teki uutisjutun. Eli Antonia, kertoisitko itsestäsi ja minkälaisissa yhteyksissä olet kohdannut kuvitustaidetta? Kiitos. Mun tausta on sellainen, että mä oon hankkeenilta valmistunut, mä oon ekonomi, mutta sitten mä oon myös opiskellut laukkusuunnittelua Nykissä, että mulla on tämmönen niin kuin sekä luovan että kaupallisen, niin mä liikun välimaastossa. Samuilla tehtiin tosi paljon itse asiassa niin kuin kuvittajien kanssa yhteistyötä, ja sitä kautta mä oon aina tykännyt tosi paljon niin kuin kuvituksista ja jotenkin siitä maailmasta, mitä ne edustaa. Kaikki mitä me tehtiin siellä, niin just kutsuja tai tällaisia, niin ne on tosi onnistuneita, ja mielestäni sitä voisi tuoda vielä enemmän. Et nyt esimerkiksi Andiatallakin miettiä, miten voisi hyödyntää kuvitusta näin, että se on paljon mahdollisuuksia. Mulla on enemmän niin kuin just on niin kuin ihan kaupalliselta puolelta kokemusta, ja sitten vaan on tehnyt näitä omia projekteja siinä sivussa, ja koska mä haluan jotenkin tuoda taidetta niin kuin ihmisten lähemmäs ihmisiä jotenkin sellaisella vähän helpommin lähestyttävällä tavalla, ja se on tää nyt idea tämän mun kotinäyttelyn takana myös, että jotenkin tuoda taidetta vähän niin kuin ulos galleriasta. Ja sä oot kuvailut, että taide tekee sut onnelliseksi. Joo. Tähän kaikki varmaan pyrimme, onnelliseksi tunteen ja toimeentulon ja kaiken kautta. Eli voitaisiin aloittaa keskustelua puhumalla kuvituksen asemasta ja kuvitustaiteen merkityksestä visuaalisen taiteen kentällä. Tarvitseeko kuvitusala näkyvyyttä ja tukea? Miksi? Eli mikä on teidän näkemyksenne tämän päivän puheenvuorojen tai aikaisempien kokemusten perusteella, että mikä on se kohta tai minkälaista kuvitustaidetta koette, että lähtisitte tukemaan? Saara, ole hyvä. Joo, mä aloitan täältä. Siis ehdottomasti kuvitus tarvitsee näkyvyyttä ja tukea. Mä ylipäätään ajattelen näin, että me nähdään hirveän selvästi sitä, että mikä meillä saa yhteiskunnassa näkyvyyttä. Aloitetaan tästä näkyvyydestä nyt ensin. Ja se, mikä kiinnittää kovasti huomiota, on, että lapsille suunnattu kulttuuri ja taide, niin siitä huolimatta, että sillä on mieletön merkitys ja vaikutus sekä henkisesti että myös yllättäen taloudellisesti, se ja taloustoimittajalla usein huomioimatta, niin se ei saa näkyvyyttä niin paljon, mitä sitten pitäisi. Jos ajatellaan nyt vaikka lukutaitoonkin liittyviä keskusteluja, niin siinäkin itse asiassa kuvalla on myös merkitys. Me ei saada unohtaa sitäkään. Kuva myös houkuttaa sen lukemisen pari mitä suuremmassa määrin, eikä pelkästään kannen avulla, vaan sisäkuvitusten.
Eli näkyvyyttä ehdottomasti tarvitsee. Mä usein mietin sellaisia asioita, mitä meiltä puuttuu täällä Suomessa. Sen lisäksi, että tällä hetkellä puuttuu lastenkirjakauppa, niin on se ihanaa, jos meillä olisi joku galleria tai paikka, missä me saataisiin kuvitustaidetta ihan eri tavalla esiin näkyville ostettavaksi. Mä palaan tähän sitten myöhemmin tuossa tulevaisuusskenaariossa ehkä enemmän, mutta ylipäätään se, että tietysti tarvii tukea. Meillä on hyvin pieni kansa, ja jos ajatellaan nyt kustantajan näkökulmasta kirjamarkkinaa, tämä liittyy kaikkeen muuhunkin taiteeseen ja taiteen yleisötyöhön, kulttuuriin, kuluttamiseen. 5,5 miljoonaa ihmistä, se tarkoittaa tiettyjä niin kuin resursseja, tiettyjä rajoja sillä, vaikka jos ajatellaan sarjakuvia, lasten kuvakirjoja, lasten romaaneja, joissa kuvitus myös lisääntyy koko ajan, niin täytyy sanoa, että niin kuin se markkinakoko ei ole kovin huima. Että kyllä mä usein vertailen noiden kansainvälisten kollegoiden kanssa siitä, että minkä verran jokin kirja esimerkiksi myy heidän markkinallaan ja mitä se tarkoittaa, koska se on aika iso satsaus samaan aikaan, kun yleisö sirpaloituu eri puolille, eli he haluavat sen tarinansa ja samalla sen kuvituksensa eri muodoissa, eli se digitaalisuus, mikä tuli tuossa edellisessäkin puheenvuorossa esiin, niin se on meillä kaikilla siellä haasteena sen yleisön tavoittamisen kanssa ja mitä se sitten merkitsee. Myös, että meidän täytyy pystyä joustavasti toimimaan sillä puolella. Tuki on tietysti se, että tällä hetkellä kuvittajat työskentelee, sieltä tulee oma resurssinsa, mutta se ei riitä kattamaan sitä toimeentuloa. Sen takia me tarvitaan apurahajärjestelmää, me tarvitaan säätiöitä ja valtioita tukemaan sitä, mutta yhä enemmän mä haluaisin löytää ja nähdä, että yhteiskunnassa on sellaisia keinoja, miten kuvittajat pystyisivät työskentelemään niin kuin jotenkin siellä väleissä, siellä eri paikoissa. Ihan esimerkkinä vaikka Sanna Manderin kuvitus nyt VR:lle, miten siellä onnistui ravintolavaunu, ja ilokseni huomasin, että tunnettu suomalainen kuvittaja oli saanut sinne sitten omat työnsä esiin. Mutta tästä sitten lisää myöhemmin. Ehdottomasti soisin, että kuvitus ylipäätään lapsille ja nuorille suunnattu taide saisi enemmän näkyvyyttä yhteiskunnassa, ja jotenkin sen positiivisen kautta sitä haluaa nostaa, eikä valittamisen ja negatiivisen kautta, koska yleensä se, mikä on positiivista, niin se houkuttaa muutkin mukaan. Kiitos. Joo, mä aloitan semmoisella latteudella, joka ei varmaan ole teille uutinen, mutta mä kuitenkin näen, että sillä on jotain merkitystä tässä keskustelussa, on tämä visuaalisen kulttuurin kasvu. Et mihin tahansa me katsotaan, me nähdään kuvia, ja musta oli todella valaisevaa nämä kolme kuvittaja-esimerkkiä, kun ne kertoi siitä teidän alan työn monimuotoisuudesta ja siitä, että missä kaikkialla näitä lonkeroita on, että Snapchatista sitten ihan lastenkirjaan, mutta mitä kaikkea siihen mahtuu välille. Et kyllähän kuvitustaide näkyy, mutta mä luulen, että se, missä ehkä niitä töitä pitää tehdä, on se, että miten sitä arvostetaan ja että miten se tunnistetaan. Tämä on työtä, tämä on taidetta ja tätä tekee ammattilaiset, luovan alan ammattilaiset, ja jotka tosiaan ansaitsee saada korvauksen. Ja silloin tullaan tietysti tähän ansaintalogiikkaan ja tulonmuodostukseen ja apurahoihin ja tämän tyyppiseen. Mutta että mun mielestä Petra nosti tuossa hyvin esille myös sen, että miten saadaan se, niin kuin se yleisö tai yleisöt varmaan tässä ymmärtämään se, että hei, mä kulutan näiden ihmisten työtä tässä. Osaanko mä arvostaa sitä vai otanko mä sen ihan itsestään selvyytenä? Ja sehän on sama asia, mitä kuvataiteen puolella pohditaan, että Suomessa nähdään paljon kuvataidetta, ihmiset on innostuneita. Nyt nämä uudet galleria- ja museotilastot kertovat ihan hämmästyttäviä lukuja. Suomalaiset käy enemmän museo- ja gallerianäyttelyissä ja kuvataidetapahtumissa kuin teatterissa. Mutta että mikä on sitten se tulotaso näillä taiteilijoilla? Mä luulen, että meillä on tässä aika paljon yhteistä. Joo, on ehdottomasti sitä mieltä, että tukea tarvitaan. Että mä näen tämän yhtenä visuaalisen taiteen muotona, ja siellä on paljon yhteistä
ja se mikä on toinen tämmöinen latteus, mutta näet tämä raja-aitojen kaatuminen, että mä toivoisin, että pystyttäisiin nousemaan niistä poteroista ja miettimään enemmänkin, että mitä tällä isolla visuaalisen taiteen kentällä on yhteistä. Mitä me voitaisiin tehdä yhdessä, miten me voitaisiin oppia toisiltamme ja myös pitää ääntä sit koko tämän taiteilijakentän puolesta. Kiitos, kiersi Antoni. Seuraavana yhdyn kyllä myös tähän, että jotenkin niin kuin se yhteistöiden kautta ja niin kuin enemmän sitä yhdessä tekemistä ylipäänsä, että se jotenkin helposti täällä, en tiedä mistä se johtuu, että ollaan tehdään vähän siinä omassa jotenkin omissa oloissa ja ei niin kuin silleen rikota niitä rajoja ja mietitään, että miten voisi, niin kuin mitä voisiko tuoda niin kuin kuvitustaiteen ja niin kuin taiteen samaan tilaan ja voisiko, ja nyt esimerkiksi niin kuin minkälaisia olisi miettinyt tätä uutta isoa kirjastoa, joka on tulossa, niin sehän olisi loistava paikka esimerkiksi niin kuin tuoda vaikka just informoida kuvituksesta, että mitkä on tällaiset niin kuin paikat, jossa vois tuoda sitä lähemmäs ihmisiä, mitä joo, niin kuin miettii sellaisia vähän just niin kuin erilaisia tapoja, mitä mä tässä ehkä just kun on silleen tekee eri vähän eri rooleissa asioita, niin sitä kautta myös tutustuu niin kuin jotenkin käyn paljon tietenkin myös niin kuin gallerioissa ja silloin niin kuin kuulee sen niin kuin tavallaan porukan mitä niin kuin ajatuksia ja sitten on jossain niin kuin vaikka jossain markkinointiroolissa Andiatalla, niin sitten siellä voi niin kuin tuoda tavallaan niitä ajatuksia sitten eri paikoista ja se on kyllä mun mielestä tosi jotenkin tärkeää, että joo, niin kuin jakaa ajatuksia ja jakaa kokemuksia myös keskenään ja rohkeasti myös ottaa yhteyttä, että jos on jotain niin kuin haluaisi tehdä yhteistyötä jonkun kanssa tai on joku idea, niin sitten vaan niin kuin tuo sen esille. Se on mun mielestä, yleensä ihmiset kyllä innostuu. Kiitos. Eli kolme aika samanmielistä keskustelijaa tästä aiheesta, että kuvitustaide tarvitsee tukea ja mä palaan vielä vähän tuohon, mistä Petrakin puhui, että miten me yhdistyksenä ja alana sitä voidaan selkeyttää, että mitkä on ne kuvitustaiteen ominaispiirteet, miten se sitten tunnistetaan taiteeksi ja millä perusteilla me sitä tässä niin kuin rummutetaan eteenpäin. Että ainakin tämän seminaarin valmistelujen aikana on syntynyt nyt niin kuin jo työn alla olevat koulutustilaisuudet jäsenille. Nimenomaan kuvittajat tai tarvitsevat niin kuin apurahojen hakemisesta selkeästi koulutusta, että se on varmasti yksi tilaisuus. Kysymys ja samoin niin kuin mitä Leena Kisonen on niin kuin järjestämässä sitten hinnoittelusta, johon myös pyydämme kuvataiteen alan ammattilaisen puhumaan sieltä näkökulmasta hinnoittelusta, että nämä on ensi syksyn koulutusaiheita. Ja mä itseäni esimerkiksi kiinnostaa kuvitustaiteen näyttelykäytännöt, joista niistä ei ole oikeastaan olemassa Suomessa paljon tietoa, että tässä niin kuin Sari toi ilmi, että on paljon tehdään tutkimusta taidekasvatuksen laitokselle, muotoilualoille ja erilaisista kuvituksen osa-alueista, mitä missään ei ole koottu yhteen. Eli me itsekin tehdään sellaista niin kuin ruohonjuuritason kokoavaa työtä, että sanotaan tämmöinen niin kuin hyvin päämäärätietoinen tämän alan niin kuin se kirjallisen muodon ja taustatyön ja tutkimuksen alue on nyt niin kuin meillä alussa, että varmaan tässä niin kuin vuosi tehty aika hartiavoimin monella saralla töitä, että tuo, niin kuin aletaan tuottaa ja aletaan seurata erilaisia asioita. Frennin kanssa esimerkiksi me tehdään yhteistyötä niin kuin tällä hetkellä kevyellä tasolla meidän uuden gallerian ihan kävijäseurannan ja näiden niin kuin
kriteerien ja tuota, käytäntöjen osalta ja sitten tosiaan Filin kanssa messuyhteistyöstä ja ei nämä sulle toisiaan pois, että ala tai projekti kerrallaan niin etsitään ennakkoluulottomasti niitä uusia tahoja ja pyritään myös tuottamaan sitä niin kuin omaa kirjallista aineistoa ja kokoamaan sitä, mitä muilta töiltä ehditään. Ja, eli on todettu nyt, että kuvitusalaa pitää vahvistaa. Miten sitä asemaa lähdettäisiin vahvistamaan? Onko teillä nyt ajatuksia siitä, että esimerkiksi mitä voisit itse tehdä juuri kuvitustaiteen alan tai rahoituksen kehittämiseksi? Tai onko jotain esimerkkejä, mielikuvia vaikka muiden taiteiden aloilta, hyviä toimintatapoja? Et meillähän on suuri osa täällä yleisöstä on kuvittajia. Ja tämä on myös heille hyvin kallisarvoista tietoa, että vinkkejä, mitä on tehty ja mitä voitaisiin tehdä. Ja tosiaan, jos yleisöllä on tähän ajatuksia, niin otetaan vielä sitten puhujan jälkeen sieltäkin suunnasta. Kuka vaan? Kirsi ensimmäisenä siellä. No, mä voin aloittaa ja palaan vähän siihen, mitä tässä nyt jo tulikin mainittua, että ei sitä pyörää kannata keksiä uudestaan, vaan lähtee tietysti siitä, että jos jossain on tehty jotain, mikä teillekin tuntuu sopivan, niin käyttää sitä, modifioida, räätälöidä omiin tarpeisiin. Me ollaan tehty joskus tuossa pari vuotta sitten jo yhteistyötä teidän kanssa ja me ollaan ainakin Suomen taiteilijaseurassa valmiita jakamaan meidän materiaali. Sehän on netissä suurimmaksi osaksi ihan vapaasti kaikkien käytettävissä ja sitä on monet eri alojen yhdistykset ja järjestöt käyttäneet. Mutta toisaalta mä ajattelen, että meillä on sitten opittavaa teiltä, että en mä näe sitä koskaan sellaisena yhdensuuntaisena, vaan että tänäänkin mulle tuli monta ajatusta, kun tästä kuuntelin, että teidän taiteilijat on tosi hyviä puhumaan omasta työstään ja tietysti visualisoimaan sen, että me oltiin mun kollega Miisa Pulkkinen, meidän viestintäpäällikkö istuu täällä, niin me oltiin ihan täpinöissämme, että jee, lisää tämmöistä. Meillä on erilaisia vahvuuksia, mutta se, mikä nyt tuossa Sarin alkupuheenvuorossa tuli, niin mä ajattelin, että mä voin melkein kaikki ruksata, että ne on niin yhteneväisiä kuvataiteilijoiden kanssa. Et siellä on työn organisointi, hinnoittelu, vienti, koulutus ja moni muu. Et me pähkäillään näiden samojen asioiden kanssa ja toki sit se on iso keskustelu, että mitkä on ne erot, missä pitää puhua jo pienemmän ryhmän ominaispiirteistä tai erityistarpeista, mutta meillä on varmaan tosi paljon jaettavaa ja yhteistä, missä me voitaisiin tavallaan yhdessä jakaen ja oppien niin vahvistaa koko tätä visuaalisen taiteen kenttää. Se on varmasti totta. Tämä on hirveän tärkeä asia, tämä eri taiteenalojen yhteistyö ja siihen pyritään, ollaan halukkaita. Kaksi nopeaa esimerkkiä, mitkä tulee mieleen, minkä vuoksi kuvittajatry esimerkiksi tällä hetkellä kuitenkin haluaa etsiä myös niitä kuvitustaiteen ominaispiirteitä, mihin mä viittasin, että niitä on vaikea sieltä kaivella ja löytää, jos ei niistä ole tietoisia. Oma on ensimmäinen oma kokemukseni siitä, kun olin tullut taloon, niin siinä vaiheessa, kun kolmatta kertaa multa kysyi eri henkilö, että teettekö muutakin kuin sarjakuvaa, niin mulla tuli sellainen olo, että tässä pitää ehkä jotenkin alkaa niin kuin ulospäin tätä selkeyttämään ja nopeasti. Ja toinen oli sitten eilen Harri Tarkan kanssa käymäni keskustelu, jossa mainitsit, että kuvataiteilijan kanssa keskustelu, missä oli kuvittaja ja kuvataiteilija keskenään puhuivat, niin kuvataiteilija mainitsi, että älä sitten mainitse missään, että sä oot kuvittaja. Eli tavallaan se tulee myös näiden alojen välisestä sellaisesta, sanoisiko fakkiutuneista käsityksistä, että
ja myös siitä kilpailusta, joka on aikojen alussa ja koko ajan ollut, mikä perustuu pitkälti näihin niin kuin talouskysymyksiin, mikä on sääli, koska ja myös se kuittajien keskinäinen kilpailu on sääli, että siitä pyritään niin kuin jotenkin ainakin me sitä kehitystyötä viemään eteenpäin, että kaikille ja demokraattisesti yhdistyksessä niin pyritään antamaan apua ja tukea. Sitten Saara. Mä voisin katsoa tätä asiaa sitten taas enemmän sieltä kustantajan näkökulmasta ja niiden lastenkirjojen näkökulmasta. Ja kun Vera kysyit tuossa alkuun siitä, että mitä on niin kuin nyt tehty tai mitä on tapahtunut, niin mä voisin ihan lyhyesti teille kertoa. Mä en tiedä, kuinka moni teistä seuraa Lastenkirja-instituutin toimintaa. Oletteko kirjakoriin toimintaan perehtynyt? Joka kevät Lastenkirja-instituutti tekee todella mielenkiintoista yhteenvetoa. Siitä he ovat vuodesta 1999 seuranneet Suomen lastenkirjamarkkinaa hyvin tiiviisti. Ja muutama sellainen signaali musta, mikä on erittäin selvästi niin kuin nähtävissä ja on tosi mielenkiintoinen. Mä haluan jakaa sen teidän kanssa, koska kyllä se kertoo siitä, että tässä kotimaisella kuvituksen puolella on tapahtunut jotain. Me ei välttämättä aina nähdä kaikkea sitä muutosta, kun me ollaan siinä arjen keskellä ja toimitaan ja tehdään töitämme. Mutta tässä on tapahtunut aika merkittävä muutos nyt tässä verrattuna vuoteen 1999. Siis ylipäätään mä mietin lasten kustantajana, kun mä toimin, niin semmoinen pääohjenuora on, että jos mä voin löytää jotain Suomesta kotimaisilta tekijöiltä, niin me tehdään se tehdään itse. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Tammessa niin lastenkirjaohjelma niin on 75% kotimaista uudet kirjat. Se on aikanaan ollut enemmän 50-50, mutta suunta on mennyt tähän. Ja tämä näkyy nyt sitten noissa tilastoissa myös, niin kuin emme ole ainoa tässä. Ruotsissa 2007 vuotta sitten, 2010 siis käytännössä, niin ensimmäistä kertaa oli vuosi, jolloin kotimaisuus ylitti käännöskirjat lasten puolella, lastenkirjoissa. Ja Suomessa se keikaus tapahtui viime vuonna. Eli 52% Suomessa julkaistuista lastenkirjoista viime vuonna oli kotimaisia. Tähän liittyy myös sellainen mielenkiintoinen piirre, että jos otetaan pelkästään nyt kuvakirjaa, nostetaan nyt kuvakirja sieltä erikseen, koska me ollaan täällä kuvituksesta puhumassa. Viime vuonna niitä ilmestyi Suomessa 474 kappaletta. Se on aika iso määrä, mikä tuo Lastenkirja-instituutti prosessoi. Ne prosessoi yli 1200 kirjaa, jotain lähemmäs 1300 vuodessa. Ja kotimaisten osuus tästä 474 oli 204 kappaletta. Eli varsin runsas, mutta se mikä tässä oikeasti on todella hämmästyttävää, mä en tiedä, että arvaisiko kukaan, jos mä nyt kysyisin, että mikä oli kotimaisten lastenkirjojen osuus vuonna 1999? Se oli 30 kotimaista kuvakirjaa vuonna 1999 ja viime vuonna 204. Eli kyllähän tässä jotain on tapahtunut ja mä mietin tässä myös, kuinka paljon meillä ollaan kuvituksessa menty myös eteenpäin. Se täytyy sanoa, että meillä on tämä ammattilaisuus kasvanut täällä. Kuvittajat ry on saanut tässä alkuunsa tässä samalla aikavälillä. Eli tässä on tapahtunut myös yhteiskunnassa ihan selkeää muutosta. Et vaikka meistä tuntuu, että sitä näkyvyyttä ei ole, niin silti siellä on tapahtunut jotain. Siellä on kysymys. Olisin maininnut vain sen, että ehkä julkaistujen nimikkeiden määrä on myös noussut, että jos on 30, oliko se vuonna 90 vai 99, niin tietysti se niin kuin näkyy myös siinä, että pitää olla tietysti vertailukohta siihen, se oli keskeytys. Joo. Nimikkeiden määrä on vähän kasvanut, mutta ei noin paljon suhteessa, että sen näkee myöskin siellä. Plus semmoinen, mitä me nyt niin kuin ainakin Tammessa ollaan lisätty kovasti, niin lasten romaanien kuvitusta. Juurikin tästä syystä, niin kuin me kaikki tiedämme, miten visuaalisuuden merkitys kasvaa ja yleisöjen houkuttaminen on tärkeää, niin kuvahan on myös niille nuorille lukijoille, mitä paras tapa houkuttaa siihen lukemiseen. Et parhaat lasten romaanit vie sitä tarinaa sekä tekstin että kuvan avulla. Ne on aivan yhtä tärkeitä elementtejä siinä kirjassa ja
Ja näin mekin mietitään, kun me suunnitellaan kirjoja ja etsitään kirjapareja ja kirjailijatekijäpareja ja kirjailijakuvittajia, että mitä sieltä, niin kun, minkälaisia yhdistelmiä voisi syntyä ja saataisiin jotain uutta luotua. Että kyllä meidän täytyy olla aika tiiviisti tässä ajassa myös mukana, että kyllähän me sillä lailla taistellaan sitä vapaa-ajasta koko ajan. Me kaikki tiedetään, mitä kirjamarkkinoille on tapahtunut. Suurin lasku on tietysti aikuisten kirjoissa ja tietokirjoissa, mutta onhan se aika kylmäävää, että jossain niin kuin 10 vuoden aikana lähemmäs 40% on hävinnyt siitä, mutta siinä samaan aikaan kuitenkin pystytään tekemään kirjoja. Ja meillä on samaan aikaan mä näen, että meillä on tosi lahjakkaat monipuoliset tekijät, joilla on paljon annettavaa myös kansainvälisellä puolella. Se kansainvälisyys mainittiin tuossa myös aikaisemmin ja se on tärkeä pitää esillä, koska siellä on, ja nyt jo tiedän, monet teistäkin työskentelee, teidän kirjoja julkaistaan, kuvittamia kirjoja julkaistaan eri kielillä ja se antaa vähän lisää mahdollisuuksia sen yleisön pohjalta. Kansainvälisyys ei ole täysin autuaksi tekevä asia ja se on jotenkin niin kuin hurjaa, että me kuitenkin niin kuin ollaan Suomessa kiinnostuneita muista kulttuureista, seurataan niitä, mutta yksi semmoinen lukupari taas, mikä on todella äärimmäisen kiinnostava. Viime vuonna Suomessa kustannettiin lasten ja nuorten kirjoja, siis Ruotsista. Tänne ostettiin ja julkaistiin 61 kappaletta. Eli me kyllä seurataan naapurimaata todella tiiviisti. No arvatkaas, mikä luku oli toisinpäin, kuinka monta kirjaa ruotsalaiset meiltä ostivat ja julkaisivat sieltä. Meillä se luku oli 61. Näin me seuraamme ruotsalaisia. Ja Ruotsi osti ja julkaisi tasa 1 suomalaisten lastenkirja viime vuonna. Että jollain tavalla meidän pitäisi saada entistä enemmän nostettua sitä, että mekin ollaan, me ollaan pohjoismaalaisia. Meillä on tää niin kun, me ollaan samaa sitä pohjaa. Meidän tekijät pystyvät tekemään sisältöjä yhtä lailla muualle ja tämän kanssa me tietysti taistellaan koko ajan. Mä itse mietin, kun mä saan käsikirjoituksen tai kuvituksen tai mitä ikinä, mä aina mietin, että mihin markkinaan se voisi mennä. Että kyllä mä niin kun eniten mietin tietysti tätä meidän Suomen markkinaa, mutta samaan aikaan mulla on jotenkin toinen jalka tai toinen ajatus koko ajan siellä ulkomailla, koska mä näen sen potentiaalin ja mahdollisuuden, mitä se toimeentulossa pystyy tekijöille tuomaan onnistumiskokemuksissa. Ja se, mitä nyt tulee tähän tulevaisuuteen, anteeksi, mä oon hirvittävän puhelias. Että siis se kuvituksen, että kyllä mä täytyy hakea niitä uusia keinoja. Totta kai mä kustantajana haen niitä sitten tuolta niin kuin kirjojen puolelta. Meidän pitää uudistua, meidän pitää olla uusia tulkintoja kirjoista ja meidän pitää hakea uusia yhteistyökuvioita, uusia tapoja näkyä ja saada ne tarinat näkymään eri paikoissa. Ja tällä tavalla myös kustantajatkin joutuu hakemaan. Perinteinen kirjakauppakanava ei ole enää se, kirjastotkin on puolittunut parin 10 vuoden aikana niiden määrä, että meidän täytyy hakea niitä uusia tapoja kirjoille näkyä ja se kansainvälinen yleisö. Nämä nyt tässä paljon olisi muutenkin sanottu, että muidenkin pitää ehtiä puhua. Kiitos. Kiitos Saara. Onko Antonia sulla vielä tästä, miten kuvitustaiteen asemaa pystyisi vahvistamaan? Tai tuleeko sulle ajatuksia just, että millä tavalla kiinnostavana kumppania nyt ei puhuta lastenkirjallisuudesta, vaan hypätään sitten taas sinne niin kuin muotoilupuolelle, niin minkälaisia ajatuksia tämä sinussa herättää? Onko jotain, mitä esimerkiksi mainitsit jotain mutta... Joo, no ja yksi hyvä esimerkki, mitä mä näin noin Samu itse asiassa, Samu Jussi, joka on Samujen suunnittelija, niin hän on ollut mukana nyt uudistamassa Savonlinnan oopperaryhmien ilmettä ja siihen ollaan käytetty mun mielestä myös kuvitusta niin kuin sen ilmeen uudistamiseen ja mun mielestä sekin on hyvä esimerkki siitä, että voi niin kuin ihan silleen vaan sen niin kuin markkinointiviestintäänkin tuoda kuvitusta. Ja yli ammattiryhmien ulottuvaa toimintaa ja myös näissä niin kuin projekteissa varsinkin kun tehdään tämmöisiä suuria tavoitteellisia pitkäkestoisiakin hankkeita, että ehkä se siihen tuijottaminen, että mikä ala sitä nyt saa, ei tunnu nyt niin ehkä hedelmällisimmältä keskustelun eteenpäin viejältä, että ehkä nämä toimintamuodot on myös sellaisia, joita niin kuin kaikilla aloilla, kaikilla taiteen aloilla tullaan pohtimaan ja myös sit niin kuin rahoittajatahojen aloilla, että onko se, kuinka pitkään se tulee olemaan näin, että niin kuin alat erotellaan vai mennäänkö teemojen pohjalta, kuten Koneen säätiö on edistyksellisesti muokannut heidän apurahasysteemiä, että näitä mahdollisuuksia on myös sillä taholla, voidaan kehitellä erilaisia.
Sitten voisin kysyä, että mitä rahoittajat, tilaajat tai toimijat siellä keskustelijoina kuvitustaiteilta hakevat ja toivovat? Eli, ja myöskin, että minkälaisin arvoin koette, että niin kuin esimerkiksi tilaajat tänä päivänä toimii? Onko tässä sellaista, niin kun puhutaan koko ajan jotenkin tässä kuitenkin suoraan sanottuna velloa se, että apurahataide on sitä korkeaa ja puhdasta taidetta ja sitten se, mistä maksetaan rahaa, niin on jotenkin vähemmän arvokasta. Niin voisiko näiden ihan myöskin niin kuin tehdä yhteistyötä siellä niin kuin tilaajataholta lähtien alaspäin, niin kuin, että hyvin moni yrityskin jo viestii siitä niin kuin omista arvoistaan ja näin, joka sitten taas vaikuttaa myös sen niin kuin kuvituksen arvostukseen varmaankin laajemmin. Tuleeko teille tästä mieleen? Ei tarvitse mennä järjestyksessä, jos tulee ajatuksia. Mä voin aloittaa tässä, kun mä olen lähellä mikrofonia ja nyt jo puhunut niin paljon. Siis, jos mä ajattelen tilaajana nyt kustantajana, niin tietysti ykkösarvo on saada lukija tarttumaan kirjaan, saada lukija lukemaan, saada yleisö kiinnostumaan ja ostamaan, lainaamaan, puhumaan niistä kirjoista. Se on ensimmäinen asia. Teille on turha myöskin puhua tästä lukutaidon merkityksestä ja mitä siinä on. Se on oma monologinsa paikka, mutta se on yksi asia. Ja näin koettaa apuraha ja tilaustyö sulkisi jotenkin toisiaan poissa. Nehän on rinnakkaisia asioita. Ja kuitenkin, niin kun, jos mietitään, että musta on hienoa, että otetaan se VR-esimerkki jälleen kerran. Kuinka moni teistä on nähnyt tämän uuden ravintolavaunun, jonka Sanna Mander on suunnitellut. Eli just tämän tapaisia töitä, että meidän kuvittajat näkyy, tekee, ovat sillä yhteiskunnassa myös. Että totta kai ei koko kaikki yleisö kiinnitä siihen huomiota, mutta pikkuhiljaa jotenkin näkyväksi tekemällä ja kertomalla, että tämänkin työn takana on tällainen tekijä, niin sillä on kyllä merkitystä. Että jos halutaan sitä toimeentuloa kuitenkin hakea taiteilijoille, niin ei sitä pidä nähdä mitenkään pahana, että joku maksaa siitä tai tehdä yhteistyötä jonkun yrityksen kanssa siitä. Ei se mun mielestä niin kuin tuhoa taiteilijan uraa millään tavalla. Se on yksi osa siitä. Mä tiedän, kuinka joustavasti ja monipuolisesti monet teistä tekee, opettaa, tekee erilaisiin paikkoihin hyvin erilaisia kuvitustöitä. Ja sitähän se työkäytännössä on, että se monimuotoistuu se kuvittajan työ varmasti vielä entisestään tästä. Ihan lyhyt kommentti muuta, kun en ole tilaaja, mutta mä ajattelin tätä tavalla, että onko tämä keskustelu apurahataiteesta tai muuten rahoitetusta taiteesta vähän enemmän tämän niin kuin kulttuurialan sisäinen ongelma, että mistä se yleisö nyt tietää, että mistä se rahoitus tulee ja mä niin kuin itse asettaudun nyt, koska mä oon taiteen kuluttaja. Enhän mä voi tietää, kun mä näen jotain kivaa, jota mua kiinnostaa, niin en ryhdy pohtimaan, että kuka tämän rahoitti. Eli nyt tietysti jotain niin kuin tätä työroolia, mutta jos olisin ihan tavallinen tallaajalla, jos minkäänlaista kosketuspintaa tähän alaan, niin sille ei sinänsä olekaan varmaan merkitystä siellä katsojalla, mutta niin kuin Henri esimerkiksi mainitsi tästä, että koska apurahat ovat pieniä, ne tavallaan pakottavat sut tekemään myös siinä tavallaan, niin kuin, että silloin se apurahataiteen niin kuin ydin lähtee, kun sä kuitenkin joudut työskentelemään ja haalimaan sen elan tosi monelta taholta, eli tavallaan se on, niin kuin on puhuttu, että hyvin pirstaleinen se kenttä, niin ehkä siihen niin kuin liittyen sen kehittämisestä. Ajattelin. Mä mietin, että otettaisiko yleisöstä, tuleeko kysymyksiä, kommentteja puhujille suoraankin voi esittää. Siellä on tätä mikrofoni missä päin. Ei. Maija Hurme. Yes, joo. Mulla oli itse asiassa vähän aiempaan puheenvuoroon Saaralla puhua näistä lastenkirjojen niin kuin määristä ja niiden niin kuin sen määrän lisääntymisestä 30 johonkin 250. Ja siinä mä näen vähän, siis on tosi niin kuin vaikea asia varmaan, koska se, että onko
lastenkirjoista ja visuaalisesta kulttuurista tullut enemmän niin kuin semmoista nopeampi jaksoista ja että sesongit tulee vähän niin kuin, että mä luulen, että silloin niin 90-luvun lopussa ne on ollut silleen vähän pitkäaikaisempia ne kirjat, niissä on otettu enemmän painoksia ja silloin myöskin tekijät on voinut vähän paremmin ehkä elää niillä royalteilla. Nyt tulee tosi paljon kirjoja ja se on ihanaa, että on mahdollisuuksia tehdä, mutta siitä se liuentuu se tulo, koska näitä lapsukaisia syntyy vähemmän. ja myöskin se niin kuin, että mitä kaikkea kulttuuria lapset tai niiden vanhemmat kuluttaa, niin sekin on niin kuin, paletti on laajentunut. Niin tämä on sellainen asia, jota olen miettinyt paljon, että millä tavalla voisi vähän niin kuin jotenkin rauhoittaa sitä, että niin kuin näille kirjoille tulisi vähän pidempi elämä, ehkä enemmän kuin yksi painos ja näin. Että se on semmoista pitkäjänteistä työtä, mitä näissä teidän tai siis kustantamoissa kaikissa pitäisi tehdä enemmänkin. Lastenkirjathan nyt käytännössä saatavan periaatteessa ne elää pidempään kuin aikuisten kirjat, että kyllähän siellä puolella backlistin eli näiden uusintapainosten merkitys on paljon suurempi kuin sitten aikuispuolella. Tammessa se nyt on aika suuri myöskin. Sen näkee, että siellä on paljon klassikoita, joihin palataan uudestaan, mutta se on aina mielenkiintoista, että mikä kirja sitten jää elämään ja mikä ei, että tiedetään paljon hienoja kirjoja, jotka valitettavasti ei ole jääneet elämään. Mulle tuli mieleen tuosta, miten sä aloitit, niin toi, että nyt tässä tilanteessa, kun otetaan tämmöisiä painoksia ja näin, niin mä muistan yhden lehtiartikkelin, mihin törmäsin, siitä on nyt jonkun aikaa, mutta se oli 80-luvulta, jossa kauhisteltiin sitä, että kun nämä painokset on niin pieniä nyt, että miten me tässä kohta eletään, että jotain 3000 kappaletta ensimmäinen painoskirjasta. Niinhän se onkin nykyään, mutta 80-luvulla kauhisteltiin sitä, että hirveää se on pieni, olemme perikadossa. Mutta vaikka painokset on pienentynyt, niin jotenkin me tässä vaan taklataan, mutta onhan toi suuri, toi koko ajan me tiedostetaan tämä lukijoiden ja yleisön tavoittamisen se ongelma, tai sanotaan kun se pirstaloituu se vapaa-aika sinne ja miten me tavoitetaan heidät. Ei ole yhtä sellaista paikkaa enää, ei ole sitä yhtä televisio-ohjelmaa tai yhtä lehteä tai yhtä sellaista paikkaa, mistä me saadaan kiinni sillä viestillä, vaan sitä viestiä pitää viedä aika moneen paikkaan. Ja toi sosiaalinen media ja siihen liittyvä, ylipäätään digiin liittyvä markkinointi, niin siinä tapahtuu niin paljon muutoksia koko ajan, että osaajat on myös todella harvassa, että miten oikeasti siltä puolelta tavoitetaan myös se yleisö. Tässä on mielenkiintoisia esimerkkejä, muutamia. Matti Pikkujänsä ei ole täällä, mä huomaan, niin hänhän aika onnistuneesti on saanut niin kuin sosiaalisen median kautta, hän koko ajan myy omia töitään, eli siis hän päivittää sinne omia kuvia, mitä hän tekee, ja esimerkiksi jos Hesarissa on hänen kuvituksensa, niin se on sitten äkkiä myynnissä myös sen sosiaalisen median kautta. Totta kai tällaisiakin joustavia malleja, se tietysti vaan edellyttää tekijältä myös sitä vähän sitä ajanottoa siihen, ja tämän takia jos miettii, että jos kokoisiko jotain organisaatiota tai jotain muuta, joka voisi tästä ottaa koppia, koska juuri kun tullaan tähän niin kuin, kuinka sirpaleista se päivä on, niin pitäisi kuitenkin keskittyä siihen taiteelliseenkin työhön. Niin jos se sosiaalinen media tulee siihen vielä hirvittävän isoon osaan ja sen kautta pitää niin kuin alkaa hoitamaan tätä puolta, niin on se aika, se vie paljon aikaa myös. Mutta siihen on erilaisia konsepteja. Toi kuvittajakirjailija Chris Riddell Britanniasta, mä muistan myös tilaisuudessa, kun hän kertoi, miten hän meni sinne kanssa ja mitä se sitten on tuonut hänelle. Mutta nämä on kunkin omia päätöksiä, että miten lähteä tekemään. Mutta tällä puolella, jos mä en tiedä, miten sitten kuvittajatärryillä tai muilla jollain alan toimijalla olisi mahdollisuutta lähteä jotenkin konseptoimaan tämmöistä ajatusta pidemmällä. Tämä kuvitustaiteen myynti on sellainen, mikä on meillä todellakin juuri niin kuin pöydällä ja pohdinnassa ja harkinnassa ja kiinnostavaa on se, niin kuin, että mitä ajatus on, joka mä itse niin kuin tässä kamppailen, on ollut niin kuin galleriakuvituksen perustamisesta lähtien se, että kuinka pitkälle meidän on mielekästä toimia ja lainata tavallaan suoraan kuvataiteen ja varsinkin niin kuin myyntiin perustuvien gallerioiden toiminnasta, meidän toimintatapoja, jos me ollaan kuitenkin yhdistys, joka pyrkii edustamaan demokraattisesti 3,5-4,5 kuvittajaa ympäri Suomen,
Eli tavallaan se jo, että meillä on tota juritettu ja kuratoitu näyttelyohjelmisto, josta me tietyn raamin mukaan ollaan tehty niin kuin galleriaa muistuttava protoversio tänä keväänä, jota edelleen työstetään siihen muotoon, että mitä kaikkea se voisi olla, jotta se nimenomaan kertoisi niin kuin kuvituksen ominaislaaduista, jotta se ei jää niin kuin tavallaan alatuntemattomalle vain nopeaksi vilkaisuksi niin kuin mihin tahansa kuvataidegalleriaan, jossa on myynnissä töitä. Et mun mielestä se ei ole yhdistyksen tehtävä, se kaupallisen gallerian kehittäminen siinä määrin. Meillä on tosiaan meillä on ollut tänä keväänä kaksi tällaista showroom-nimistä otantaa tai koontinäyttelyä, jossa on koko ajan teoksia useammilta tekijöiltä. Ne on myynnissä, jos tekijät niin haluaa. Ja siinäkin on ollut tavallaan, että lähtökohta se, että tekijä voi sen itse rajata, koska on myös kuvittajia, joiden mielestä heti kun teos on skannattu tai se originaali on skannattu, niin se on roska. Eli tavallaan niin kun sitten se alkaa se prosessi, jonka jälkeen siitä tulee osa sitä lopullista teosta, julkaisua tai mikä tuote sitten onkaan kyseessä. Eli niitä on niin paljon erilaisia mielipiteitä jo tässä niin kuin kuvitusalan sisällä ja niitä pikkuhiljaa ollaan tässä kevään aikana päästy lähestymään, mutta et pohditaan kyllä aktiivisesti saalle tiedoksi ja vinkkejä saa tästäkin herätellä ja heitellä. Mä voisin, tuleeko sieltä? Joo. Pohdin tuota Suomi-Ruotsi-maaottelua kuvakirjojen myyntiin liittyen. Siitä tuli vaan mieleen, että tämä välittäjäporras, josta puhuttiin aikaisemmin, niin sehän on aika ratkaisevassa osassa todennäköisesti, että Suomessa näitä esimerkiksi kuvakirjoihin keskittyneitä agentuureja on aika vähän. Eli suomalaiset kustantajat käyttää ruotsalaisia agentuureja, jotta ne veisi suomalaista kirjallisuutta maailmalle. Se kertoo vähän siitä, mitä meiltä ehkä Suomesta puuttuu. Meiltä puuttuu sitä myyntiorganisaatio yksityistä yrittäjätoimintaa siitä välistä, mikä tietysti se ei ole välttämätöntä. Jotkut tarvitsee tyypistä riippuen, ymmärtääkseni Leena myy itse omat duuninsa ja mä oon taas sitten niin kuin agentuurilla, niin sitä varmaan peräänkuuluttaisin sen niin kuin olemassaolon tärkeyttä myöskin. No, tässä ehkä näkyy se, että ruotsalaiset on taitavampia myymään kulttuuria. Katsotaan nyt ihan vaikka Euroviisusta lähtien, mutta siis onhan heillä agenttitoimintaa ollut kirjallisuudessa jo 70-luvulta asti. Toisin kuin meillä, meillähän tämä on 2000-luvulla tämä aktivoituminen alkanut tapahtumaan, mutta aika harvat agentit, ruotsalaiset agentit edustaa mun mielestä suomalaisia kirjailijoita ja kuvittajia tällä hetkellä. Saatan olla myös väärässä, mutta minulla on tämmöinen näkemys, että valtaosa kuitenkin on sitten suomalaisten porenraitsien, kustantajien tai näiden muutamien yksittäisten edustamia, mutta kyllä meillä kovin vähän sitä porrastaan, että kovin monta agenttiahan meillä ei ole täällä valitettavasti vielä. Mä voisin tuohon vielä pikkusen jatkaa edelliseen. Eli semmoinen asia, mistä yhdistyksen puolella ollaan oltu tosi ylpeitä nyt tämän uuden gallerian osalta, on se, että me pyritään tarjoamaan tämä galleria-näyttelytila meidän jäsenille siis maksutta. Eli se, että yhdistyksen galleria ei peri vuokraa lainkaan, ja jos myyntiä tulee, että se riippuu aina niin kuin näyttelykohtaisesti, niin sitten me niin kuin tavallaan välitetään kyllä tiedot, mutta me ei peritä myyntiprovisiota, me ei olla niin kuin taiteen myyjiä ja välittäjiä, koska se ei myöskään niin kuin ole meidän valtuuksissa sitä tehdä, mutta tavallaan tämä vuokrattomuus ja se tilan käyttö niin, että se on parhaassa mahdollisessa tarkoituksessa meidän jäsenille, niin se on se, mihin pyritään. Ja sitten sit tällaiset erilliset hinnoittelu- ja niin kuin ammattilaistyyppiset koulutukset on se, mitä pyritään sit niin kuin laajemmalle joukolle tarjoamaan niitä näkökulmia, että miten kukin sen haluaa tehdä, koska tekijäkunta on tosi laaja. Ville. Ville Ketäväinen. Koulisi takaisin tuohon, niin kuin taikessa ollaan, niin tämmöiseen konkreettisiin mahdolliseen tukeen, eli apurahoihin.
kysyisin siitä, että mä olin itse siinä 2014 siinä tässä ensimmäisessä ja viimeisessä toimikunnassa, missä kuvittajat ja sarjakuvatekijät oli niin kuin omalla ammattinimikkeellään mukana. Ja silloin laskeskeltiin, että taiteen alojen välillä oli valtava ero siihen, että mikä oli hakemusten ja sitten saatujen apurahojen välinen suhde, eli toten myös pitkissä taiteilija-apurahoissa. Kun täällä on taiken edustajia ja OKM-väkeä, niin kysyisin, että olette, kuinka paljon niin kun te olette pitänyt esillä sitä asiaa, että eri taiteen aloilla niin per capita olisi samanlaiset mahdollisuudet saada apurahaa. Meillä oli 8% sarjakuvan tekijöillä ja kuvittajilla ja esimerkiksi toisena ääripäin arkkitehdeillä 44% hakijoista sai apurahan kirjallisuuden puolelle, joka olisi yksi verrokki, koska suuri osa kuvitteista tekee ehkä enemmänkin visuaalista kertomataidetta kuin kuvataidetta, niin heillä se oli joku 28, eli siis moninkertaisia vuosiapurahamääriä per hakija. Miten tähän on näinä vuosina, mutta oli mukava kuulla, että niin kuin vuosiapurahamääriä on ajateltu suurentavaksi pikkuhiljaa, että on nytkin jo lähes kaksinkertaistunut, mutta silti jos tämä tapahtuu kaikilla aloilla, niin aika kaukana ollaan. Henrella on siihen kommentti. Joo, kommentoin mieleen tätä. Tässä on tietysti ongelmana se, että me pelataan tässä mielessä pitkällä jänteellä nollasummapeliä. Eli taiteilija-apurahojen määrä ylipäänsä ei ole valitettavasti noussut. Ja silloin, jos tilanne on se, että pelataan nollasummapeliä, niin silloin lisäys on jonkin tarkoittaa jostakin pois. Ja kyllähän konkreettisesti tämä lisäys, mikä on tullut sinne sarjakuvakuvitusta, että ne puolet taiteilija-apurahojen määrässä, niin ne laskevat kiintiöt puolestaan ovat arkkitehtuurissa ja monitaiteen puolella. Ja monitaiteessa tämä laskeva määrä liittyy eniten siihen, että kun me yritetään nykyisin miettiä näitä taiteen aloja ikään kuin isoimpina kokonaisuuksina eikä yksittäisinä taiteen aloina niinkään, niin se on tavallaan se monitaiteen luonne on ehkä myös muuttumassa tässä järjestelmässä. Mutta nämä prosentit ovat visuaalisilla aloilla kaikissa, ovat suurin piirtein näin surkeita, eli se on noin 8-9%, mikä on se läpäisen prosentti siellä visuaalisilla aloilla. Ja tavallaan liikkeet ovat hitaita, mutta niitä kyllä tapahtuu. Kiitos. Mulla olisi puhujille vielä yksi kysymys. Sitä ennen mä kysyn, että onko teillä tällä hetkellä jotakin nyt mielessä, mitä haluaisitte tuoda keskusteluun mukaan? Onko sellaisia ajatuksia tai muita, mitä nyt en ole vielä päässyt sanomaan? Otetaanko viimeinen kysymys, joka on tämmöinen maailmoja syleilevä. Minkälaisena näet kuvitustaiteen tulevaisuuden? Kuvan rooli siis puolustaa, kun mun mielestä kuvan rooli tulee vahvistumaan. Kyllähän me nähdään kaikki ne signaalit tässä koko ajan. Mun tulevaisuuskatsaus ei koskaan ulotu muutaman sadan vuoden päähän, että mä pysyn hyvin maltillisesti tässä lähipiirissä, sanotaanko 5 vuoden sektorissa, 10 vuoden sektorissa, mutta kyllä se on nähtävissä kaikissa paikoissa ja asioissa, alkaen tästä sosiaalisesta mediastakin, mitä Terhi on tehnyt upeita kuvia tuonne jo etukäteen, mä ihailin niitä jo. Ja sama meininki jatkuu, että me nähdään, miten vaikka nyt ihan pelkästään sosiaalista mediassa me liikutaan tekstistä kuvan kautta jo videoon. Eli se kuva, ja vielä se, että se kuva voi olla myös liikkuvaa kuvaa. Ja todella niin kuin se, että kuva sisältää myös parhaillaan tiivistetysti kokonaisen tarinan. Kuva kiinnittää huomioon. Mä uskon, että se on se asia, mikä ei tule häviämään mihinkään, mutta enemmänkin se kuvituksen tulevaisuudessa, se on, mistä on puhuttu tässä jo koko ajan, on nämä uudenlaiset mallit myös toimia siellä, eli mitä yhteistyötä sillä tehdään, miten se näkyvyys saadaan hankittua. Eli nämä siinä on. Mä mietin muotoilijoita kanssa vaikka ja sitä, miten sillä puolella ollaan tehty ja haetaan näitä prosenttitaidetta ja muuta, että haetaan, että miten... Te tarvitte nyt tällä hetkellä sitä joukkovoimaa.
jotta te saatte sen, sen merkityksen ja arvostuksen niin kuin jotenkin läpi. Vakiintumaan. Tämä oli se lause muun muassa, millä perusteella emme ole saaneet kaupungin tukea vielä mihinkään näyttelytoimintaan, koska toiminta ei ole vielä vakiintunutta. Siihen pyritään. Anttoni, ole hyvä. Joo, kyllä mä olen samaa mieltä, että varmasti tulee niin kuin kasvamaan ja tulee olemaan osaa niin kuin sekä silleen ehkä katukuvaa ja niin kuin ihan joo, monella eri tavalla, mitä koko ajan kumminkin halutaan niin kuin, tai sitä sellaista visuaalista viestiä ja niin kuin ihan just mistä mainittiin tässä aikaisemminkin, että vähän niin kuin liikkuvaakin kuva, että miten voi yhdistää niin kuin siihen ja siihen niin kuin kertoa sitä kautta. Sehän aika tosi niin kuin pystyy silleen voimakkaasti kertoa lyhyitä tarinoita niin kuin semmoisen niin kuin myös liikkuvassa muodossa ja tuoda tiloihinkin. Mä olin yksi juhlissa, missä oli toi Taika Mannila oli tehnyt sellaisia Rihanna-hahmoja ja sitten niillä oli se, silloin se piti sellaisen näyttely, minkä se oli itse sinne Laura Väinölän kanssa Valkoiseen saliin tuonut ja sitten siellä oli ne juhlat, niin ne oli niinku animoinut niitä, sit niitä Taikan kuvituksia ja se oli, tai että ne niinku sille vähän liikkuu, niin se oli tosi vaikuttava. Tämän tyyppisiä varmasti tulee enemmän näkymään, koska halutaan kuitenkin koko ajan sellaista uusia myös visuaalisia elämyksiä. Osaatko sanoa, mä kysyn vielä sellaisen spesifimman kysymyksen Antonialta, kun sulla on tunnet näitä niin kuin muotitalojen ja isojen yritysten toimintaa, joista välttämättä sitä kuvitusta ei ole vielä löydetty tai näin, että jos on nuoria kuvittajia tai ylipäätään kuvittajia, joilla olisi halua työskennellä tällaisten tahojen kanssa, niin mikä se väylä on? Eli kannattaako, mikä on sun neuvo, että mihin tahoon silloin kannattaa? Onko se infonumero vai portfolio, onko se henkilökohtainen käynti töiden kanssa vai ihan tämmöistä niin kuin käytännön asia, että mua kiinnostaa, koska tiedän, että varmasti niin kuin samoillakin, että siellä on niin kuin hantataan hyvät joo tyypit jo pitkälti, mutta voiko tarjota? Siis ehdottomasti on hyvä, että sä, koska mä ajattelinkin, että on hyvä mainita, että kannattaa lähettää, siis ihan ottaa yhteyttä vähän, katsoa, kuka vaikka hoitaa markkinointia, yleensä ne on niin kiinnostuneita myös visuaalisista asioista, laittaa tai ihan infomeilinkin niin kuin jonkun pienen portfolion tai intron ja pyytää vaikka tapaamista, että kyllä ehdottomasti se on hyvä keino, kyllä niitä aina luetaan ja sitten halutaan. Ja ehkä miettiäkin, että miten esimerkiksi niin kuin jos miettii muotialaa tai ylipäätään niin että vaikka ikkunat on sellaisia tosi niin kuin tärkeitä osa, niin voi vaikka ehdottaa lähettää, että hei, että minulla on tämmöinen ajatus, että mekin niin kuin tehdään sillä koko ajan mietitään, että pitäisi tehdä jotain nyt, jotain kesäikkunaa jostain niin kuin tarroista voi tehdä mielettömiä juttuja, mutta eihän meillä ole aikaa tehdä. Ihanaa olisi joku vaan lähettäisi, että hei, mulla on tällainen ehdotus, että miten olisi. Niin ehdottomasti kannattaa rohkeasti laittaa olla yhteydessä. Kiitos. Kiitos paljon keskustelijoille. Tuleeko vielä nopeita kommentteja? Meillä alkaa aika olemaan jo yli, mutta keskustelu jatkuu iltatilaisuudessa. Onko joku, joka kokee nyt, että jos en saa suutani auki, niin harmittelen koko illan? Jani. Eli terve. Jani Ikonen, olen tuossa kuvittajan hallituksessakin mukana. Eli ihan pikaisesti, en tiedä, onko tämä kysymys vai yleinen kommentti vaan, mutta jotenkin itse aina huomaa, että kuvittamiseen liittyy myös se ikään kuin kuvittajan asema ja rooli tekijänä ja sisällöntuottajana, että usein ehkä hahmotetaan helpommin se, että kuvittaja on se tyyppi, joka tuottaa sen, että mille asiat näyttää. Ja itse en näe siinä sinänsä mitään itseisarvoa, että kuvitusten määrä lisääntyy ja kulttuuri visualisoituu. Mun mielestä se on jopa huono asia. Kuvittajana sanon tämän ja terve vaan, mutta kuitenkin, koska kuitenkin
ja just se, että et puhutaan kuluttamisesta kuvittamisen yhteydessä. Sitten ennään kuitenkin taas siinä yhteyttä myös sitten taas taidekenttään, että jossa ei lähdetä se niin sanotusti raha edellä, tehdään sitä sen takia, että koetaan joku asia tärkeäksi. Ja kuvittamisessa ei välttämättä ole niin itsestään selvästi helppoa se, koska kuvittaja on usein osa työryhmää. Ja itse näen sen tosi olennaisena, että löytyisi ehkä se väylä just niille yhteistyömahdollisuuksille, jossa se kuvittajan osaaminen visuaalisena tarinan kertojana pystyttäisiin valjastamaan semmoiseen käyttöön, että viesti pystytään välittämään eteenpäin. Ja se mun mielestä myös tämmöisessä taikekuviossa olisi just kiinnostavaa, että se kuvittajan ammattimaisuus ja ammattilaisuus tulisi esille siinä, että miten se pystyy niin kuin myös tuomaan esille sen kykynsä toimia tämmöisissä yhteyksissä. Mutta niin, meitä on oikea kysymys. Kiitos Jani. Eerika vielä. Joo, siis tämä sun puheenvuoro oli niin hyvä, että mä en pysty olemaan kaattomalta tuohon, kun jotenkin tuntuu, että toi just tämä iso visualisoituminen, se on sekä hyvä että huono, ehkä sitä voi katsoa monesta kulmasta. Se on toisaalta ehkä se kuvituksen laji, mikä pärjää omillansa, koska tuo kaupallinen kuvitus, niin se on kuitenkin, se ei ole se puoli, mistä tarvitsisi olla huolissaan. Ja heti kun, jos itse olen ollut kuvittajana mukana tällaisissa projekteissa, mitkä on tullut leikkipuistoihin esimerkiksi tai jokin päiväkodin lattiaan, tai heti kun olen niin kuin rinnastunut arkkitehteihin, kun olen ollut arkkitehdin palkka. Aika kiva. Ja mä oon kuitenkin myös akateemisesti koulutettu henkilö. Se on musta tää epäkohta siinä, että ja yhtä lailla kun mä oon tehnyt noita lavastus- ja puvustustöitä, niin heti siellä on niinku näyttelijätyö, mikä tää on tää tele, niin niillä on listapalkat ja niillä on suositukset ja niillä on kerroinsuositukset, mikä tarkoittaa kerroin, vaikeuskerroin ja tarkoittaa kuukausipalkan määrää. Se on hirveän selkeää. Siellä ei ole sillä tavalla masentavaa mennä juttelemaan rahasta, kun lähtökohtaisesti sitten tässä niin kuin ikään kuin, se on vähän tämmöinen niin kuin valintakysymys, että halutaanko me, että meillä on kirjallisuutta, kuvakirjoja. Et se on niin kuin hirveän säälittävää se tavallaan, niin kuin, ja siinä ei niin kuin kustantajat ei tee sitä pahuutta, mutta meillä on kaikilla tämä niin kuin hankala tunne siitä, että ei, ja kaikki kirjat ei saa apurahaa, ja vaikka saisi apurahaa, niin se on käytännössä, sä saat ehkä 2 000 lisää, tarkoittaa 4 000. Sitten on ihmisiä, joilla ei ole niin mitään sellaista niin kuin käsitettä esimerkiksi kuin minimipalkka. Ja tavallaan niin kuin sitten onneksi on kuvituksessa tämä, että voidaan saada apurahaa, sitten voidaan tavallaan niin kuin tukea sitä kirjatyötä, niin kuin näillä muilla kuvituksilla. Käytännössä se on sillä, että pitää saada näitä muita töitä, missä maksetaan paremmin, jotta on varaa tehdä lasten kuvakirjoja. Tärkeää olisi varmaan tämän niin kuin alan sisäisen tästä aiheesta ja näiden niin kuin kuvituksen sisäisten osa-alueiden niin kuin ajatusten vaihtoja ja sen kehittäminen, että kuvitus sisällään ei tuota sitä niin kuin turhautumisen tunnetta tai kilpailua, koska sitten taas myös nämä isot visuaaliset tai niin kaupunkikuvassa näkyvät jutut, niin nehän on juuri sitä, mitä toisaalta tarvitaan, jotta se ulkopuolinen yleisö, joka ei tunne kuvituskenttää lainkaan, edes kiinnostuu lähtökohtaisesti, edes joskus pysähtyy miettimään, että kukakohan tuon teki ja mikä se ammattiryhmä on, koska tavallaan tässä meidän niin kuin keskustelu on hyvin niin kuin laaja, mutta nämä on kaikki tosi hyviä kommentteja. Kiitos Jani ja Erika. Sitten meillä on päivän tulee päättämään Henna ja kiitos paljon keskustelijoille. Kiitos paljon paneelista. Terhi. Ehkä kun on koko ajan pöllöillyt tässä meidän iloksemme. Eli onko sulla mikrofonia siinä edessäsi ainakin on? Saako se täällä? Ei voi, se kaikki noin.
paljon kuulostanut, mitä silloin jäänyt mieleen ja paperille. Jos aloitetaan alusta, että meillä Taikesta Henri Terho oli meidän puheenjohtaja Sarja Eerolan jälkeen keskusteemassa, niin... No, mulla on jäänyt siis kokonaisuudesta ihan älyttömän positiivinen ja voimautunut olo, että mun mielestä tässä on niinku lupailtu ja kannustettu toisiin tosi kiinnostavilla puheenvuoroilla. Onko jotain erityisiä pointteja, mitä on jäänyt mieleen tai sulla kuviin? Mä en osaa sanoa, mitä mä kuvat on, kun mä oon ollut ihan sisällä tässä omassa tekemisessä. Ja toivottavasti, että sä annan niistä jotain. Mulla on tästä koko Pöllö-projektista tullut ihan tosi vahva olo, että kun mä oon käynyt läpi tätä omaa kuvittelusta tässä pari viikkoa ainakin, kun näistä pöllöistä ajattelin puhua, että mä tekisin näitä. Niin tää on mulle ollut tosi tärkeä projekti itselle. Mutta se, mikä tästä mulle tuli läpi tuosta Iljan esimerkiksi ja muiden vuoroista, se, että haluaisin kauheasti tehdä yhteistyötä joidenkin mukavien ihmisten ja eri alan tyyppien kanssa. Ja mä näen kauheasti nyt mahdollisuuksia ja olen tosi voimaantunut ja intoutunut tästä. Ja on kamala vaikea olla hiljaa tässä. Kiitos, että saan nyt sanoa jotain, mutta lähdetään vaan kaikki sinne juhliin, että ei, kyllä mä pärjään. Joo, okei. Okay. No, mutta jutellaan sitten lisää. Meillä tosiaan uudesta eteenpäin on kuvittajien jäsenten kevätjuhlia vietetään tuolla teidän soutopaviljongissa. Mä oon siis tosiaan kuvittajalehdestä vastaava Henna Hietamäki, tuolla kuvittajalehtiä. Keillä ei niitä ole, niin sieltä saa ottaa vapaasti. Sitten täällä on meidän puheenjohtaja Sari Airola ja meidän toiminnanjohtaja Heli Halme, häntä ei vielä olla esitelty. Niin jos on kysyttävää kuvittajista, niin saa kääntyä meidän puoleemme. Ja Veera Pekkinen, siellä meidän uusi jäsensihteeri Emilia Alm on myös paikalla. Niin, meillä on tuoreita kuvakirjoja on täällä esillä, sekä lastenkirjoja että myös sitten aikuisille suunnattuja kuvakirjoja, joita soisi vielä enemmänkin ilmestyvän. Niin niihin voi tutustua. Ei varmaan muuta. Kiva, että pääsitte paikalle ja jatketaan juhlilla.